Haluan tehdä asioita toisin. Luonto on mukana vahvasti niin elämässäni kuin korujen suunnittelussa. Luonto antaa meille paljon, mutta me vaadimme ja otamme siltä vielä paljon enemmän. Onneksi meillä jokaisella on mahdollisuus vaikuttaa tähän asiaan. Voimme muuttaa tapaamme elää ja ajatella. Koska korujen tuottaminen rasittaa omalta osaltaan luontoa, yritykseni ohjaa todella merkittävän osan luonnon hyväksi. Tiedän, että se on iso lupaus, mutta se on sinun ja minun valinta kantaa vastuuta välinpitämättömyyden sijaan. Pyrin olotilaan, jossa nautin työstäni, luoden koruja, joiden suunnittelu ja tekeminen tuntuu hyvältä ja sopivan haastavalta. Enemmän luomisen iloa, rauhallista ja maistuvaa tekemistä, kuin mahdollisimman tehokasta, kylmää ja itsekästä bisnestä. Toimin kuten taidemaalari tai säveltäjä, joille luovuus on loppujen lopuksi kaikkein tärkeintä. Aitous, oman polkuni kulkeminen, mutkineen ja mäkineen on valinta. Valinta, joka johtaa aina parhaimpaan lopputulokseen ja on koruistani aistittavissa.